Ei, ihan hetki, mä kelaan oikein kohavaa. Ole hyvä. Niin, mutta siis otais mä sillä tällä samalla tavalla sen, että mä niinku lähden vaan sisään. Vai tuleeko sattuuko se tästä siitä, että on jotain isolla kuvalla se? Aurinkovalo näyttää ihan erilaisia. Mitä tapahtuu toi Mikko ottaa vaan valo, mikä on varjossa ja sitten näyttää sisävaloja. Ei edes juo. Äkkiä vaan toiminta. No! Se pois! Pois! Metri heittää niin hirveästi. Älä nyt noin tarkaksi. Hyvä. Pitää ruveta laittaa tarkaksi saa kuva. Tästä ei saa rahaa, mutta ihan tarkaksi. Älä nyt noin tarkaksi laittaa. Kyllä siitä selvää saa. Onko ihmisillä mukaan hyvät telkkarit? Hä? Kiitos, poikki. Valot tulee tämän. Nälissä ja pieni lauka. Ajattelin, kun näyttelijä tukehtuisi kesken kaiken. No ei se nyt paljon haittaa. Tää on pieniä ja vanhuetta. Hiljaa sut. Hei, hiljaa. Kulossa on. Pieni jyrin sieltä alas. Kauhean märehtiminen käy sillä. Tuota, laitetaanko ne tänne tulemaan ääni? No. Ei nuo niinku halunnut antaa niitä meille. Ei. No ei se teille mitään ääniä anneta. Töyhtö silleen, että se tippuu tossa nyt ihan vaan. No voittu! Ei Matti täällä. Matti, men pois. Niin sit sä oot taas täällä. Palaaks nää valot sun mielestä? Palaat. Ota vaan, ota pois, kukaan ei näe mitään. Voitko saada hieman? Kuva peilin kautta. Kauhe ainoa, joka on innostunut, niin kuitenkin. Ilmoitas sä halusit tän kuvan. Mikä ilmo? Kato, ei ole paljon myöhässä, kun kello on pysäytetty viitossa. Ilmoitas sä halusit siitä paperin. Psykologinen juttu. Paljon kello on? Viis! Ei kun toi on pysäytetty. Niin. Mä pyysin. Ei kun... Ja voimmekohan sopia alustavasti jo seuraavasta käynnistä. On homo! Näpi kirti! Mä jaksa sua enää! Hei. Terhi ulos! Kameralla. Ei, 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 ei,
Reagoikaa vähän kameraakin välillä. Mun tyttöystävästä niin... Ole hyvä. Ikinä enää juo. Kiitos, poikki. Hyvä. Se oli hyvä.